Kuntosaliyrittäjä Jukka Savolainen, pitkäaikainen heinolalaisen edustuskiekon tukija. Miksi tuet yritykselläsi pelittoja? No lähinnä liikuntapaikka ollaan ja halutaan tukea mahdollisuuksien mukaan kaikkia heinolaisia liikuntaharrastuksia. Että ei pelkästään jääkiekkoa, että kyllä hallilla näytetään myös tautiluistelijoita ja ringetenkin osalla siellä. Minkä verran olet ehtinyt tällä kaudella käydä katsomassa pelittojen pelejä? No täytyy tunnustaa, että molempien heinojen joukkueiden pelejä niin on tasan pyöreän nollan käynyt katsomassa. Mutta sitten kun mennään, jos ja kun mennään pudotuspeleihin, niin sitten varmasti Jukka Savolainenkin nähdään Versovuuden areenalla kannustamassa. Kyllä, ehdottomasti hallille tullaan. Muutenhan Kuntopanteri on ihan asiallinen kuntosali, mutta yksi pieni virhe tuolta löytyy salin puolelta. Siellä oli Ilveksen matto jostain syystä. Mistä moinen? No, ennen ala-asteikää jo on tämmöinen fanitus tullut päälle. Ja se on vähän niin kuin periaate kaikissa muissakin asioista, että suosikkijoukkuettakaan ei vaihdeta. Että vaikka nyt on vähän viime vuodet mennyt heikosti. Voitaisiin lähivuosina siellä kuitenkin nähdä myös pelittojen mattoa? No kyllä, kyllä. Ehkä. Riippuu menestyksestä. No mites jos sattuisi käymään niin, että toi pelitot voittaisi tämän mestiksen ja olisi sitten Ilvestä vastaan karsimassa SM-liigapaikasta, niin mites suu sitten pannaan? No kyllä luotan, että tasoero mestiksen ja liigan välillä on kuitenkin niin hurjaa, että liigajoukkue kun liigajoukkue hoitaa pelin puhtaasti kotiin. Mutta menisitkö sitten Ilveksen huppari päällä Versovuuden areenalle kattoo karsintapelejä? Totta kai. Aivan varmasti. No mutta koska pelittäjäkin kuitenkin sen verran paljon seuraat ja joukkueesta tykkäät, niin ketkä on sun suosikki pelaajat pelitoissa? No totta kai se on aina henkilöitynyt näihin kavereihin ja tuttuihin pelaajiin. Tälläkin hetkellä Saittakarin Pekka ja Nurmisenakin totta kai koulukavereita ja sitä kautta tuttuja miehiä heitä tulee seurattua. Pitäisikö tuonne Versovuuden areenalle muuten saada pikkuhiljaa katsomon puolelle kylttejä Pekka Saittakarille, että one more year? No ei, kyllä mä oon sitä mieltä, että poikienkin pitäisi jo siirtyä johonkin muihin juttuihin ja jättää nämä kaukalot nuoremmille.